Kiitoksia. Onneksi olkoon. 80 vuotta on hieno saavutus. Ja minä ainakin uskon, että paras on vielä edessä. 2 teiltäkin uskoo siihen. Minä toissa viikolla laitoin tekstiviestin Markulle, että Kure, mitenkä haluat minun pukeutuvan 80-vuotisjuhliin. Ja Kure laittoi sieltä viestiä takaisin, että Martilla on musta puku ja solmio. Markku Tuppuraisella on musta puku ja solmio. Ja Mika Yrjölällä on 3 pistettä. Oli siihen laitettu tekstiviestiin. Joten minä menin sitten pukeutumiskoodeihin ja kävin katsomassa, mitä sanotaan ihan niin kuin virallisissa näissä pukeutumiskaavoissa. Ja sieltä minä löysin näin, että jos on menossa hautajaisiin, niin oikea pukukoodi on musta puku, valkoinen paita ja musta solmio. Ja minä päätin, että minä en ole menossa hautajaisiin. Minä nimittäin uskon, että Seinäjoen helluntai-seurakunnalla on loistava tulevaisuus edessä. Minä uskon, että on olemassa nuori sukupolvi, joka on nousemassa sille paikalle, joka voi valloittaa tämän maan. Kuinka moni teistä on Seinäjoen helluntai-seurakunnan nykyisiä jäseniä? Nostatteko kätenne? Vau, kerta kaikkiaan, tämähän on loistavaa. Voitteko ihan nousta seisomaan siellä, jotka olette nykyisiä jäseniä Seinäjoen helluntai-seurakunnassa, niin minä haluan Suomen helluntai-herätyksen puolesta onnitella teitä ja kiittää teitä. Ja nyt nämä sanat tulee ihan sydämen pohjasta. Minä kiitän teitä siitä, että te olette pitäneet tulta yllä, kun monin paikoin Suomessa tuli on hiipunut. Minä kiitän teitä siitä, että olette antaneet toivoa Suomen seurakunnille. Minä kiitän teitä siitä, että olette pitäneet uskoamme yllä, että Jumala ei ole hylännyt Suomea, eikä hän ole hylännyt helluntai-liikettä. Ja se on hyvin pitkälle juuri teidän ansiotanne. Kun muualla on ollut kuivaa ja meidän maassamme on ollut hengellisesti kuivaa, te olette valaneet meihin uskoa, että Suomessa on vielä sateiden aika. Suomessa on vielä sateiden aika ja minä haluan kiittää teitä tästä. Ja jos sinun ympärilläsi sinä joka istut, jos sinun ympärilläsi on joku, joka tällä hetkellä seisoo, niin saanko pyytää, että sinä ihan lasket kätesi hänen puoleensa ja me siunaamme heitä. Voit vaikka nousta siinä seisomaan ja mennä jonkun sellaisen ihmisen lähelle, joka on täällä, kuuluu tähän seurakuntaan ja me rupeamme siunaamaan heitä ja me kiitämme heitä siitä, mitä Jumala on tehnyt heidän kauttaan tämän maan keskellä. Herra, me kiitämme sinua sinun suunnitelmistasi ja me kiitämme sinua päämäärästä, jonka olet, Herra, valtuuttanut. Me kiitämme sinua siitä, että sinun iankaikkiset suunnitelmasi ovat saaneet toteutua. Ja Herra, kun monin paikoin on ollut kuivaa, niin Herra, täällä on ollut sadetta. Me kiitämme siitä, että kun monin paikoin tuli on saattanut jopa sammua, Herra, niin täällä on löytynyt liekkiä. Ja me rukoilemme Jeesuksen nimessä, että tämä liekki ja tuli
mieli saa Herra olla sytyttämässä kymmeniä ja satoja seurakuntia eri puolilla Suomea ja eri puolilla maata. Me kiitämme uskollisuudestasi, Herra, ja oikein erityisellä tavalla, Herra, haluan kiittää sinua Martti ja Martti veljestä ja Marjatta sisaresta, jotka ovat uskollisesti, Herra, rohkeasti ottaneet askeleita siihen suuntaan, johon sinä olet heitä kehottanut. Kun monet ovat kuulleet sinun äänesi, he ovat lannistuneet ja sanoneet, että ei minusta ole tuohon. Mutta Herra, tässä sinä löysit miehen ja naisen, Herra, jotka sanoivat, että se on pientä, jos minun Jumalani käy minun kanssani. Ja siksi, Herra, tänä päivänä, Herra, voin rohkein mielin sanoa Martti veljelleni, Herra, pyydä minulta, niin minä annan kansakunnat sinun omaksesi. Pyydä minulta, niin minä annan kansakunnat sinun omaksesi. Kiitos Jeesus. Herra, kiitos siitä, että Seinäjoen helluntai-seurakunta saa pyytää omakseen kansakuntia. Herra, me pyydämme, että sinun siunauksesi saa moninkertaistua heidän elämässään. Sinun siunauksesi, Herra, saa olla kasvamassa heidän elämässään. Jeesus, me rukoilemme, että niin paljon kuin löydät tyhjiä astioita tässä seurakunnassa, tule ja täytä ne. Täytä ne ylitsevuotavasti Jeesuksen nimessä. Levätköön sinun siunauksesi tulevien vuosien aikana, Herra, tämän seurakunnan yllä, niin että se näkyy ja tuntuu ja vaikutus saa levitä sinun valtakunnassasi. Jeesuksen nimessä me rukoilemme ja kiitämme, mitä olet jo tehnyt, mutta kiitämme jo etukäteen siitä, mitä tulet tekemään. Me rukoilemme tämän Jeesuksen nimessä ja kaikki kansa sanoo, amen, amen. Istukaa, olkaa hyvät. Montako tuntia mulla on aikaa, Kure? 5, sano 5, hyvä. Lyhyesti. Haluan jakaa sen sanan, jonka uskon, että Jumala kätki minun sydämeeni teitä varten tänä päivänä. 2. Mooseksen kirja luvusta 33, 3 jaetta ja luvusta 34. 1 jae. 2. Mooseksen kirja, 33. luku. Israelin kansa on suurimman kriisinsä äärellä siihen asti. He ovat tulleet ulos Egyptistä. Mooses on mennyt käymään jossakin. Ei ole näkynyt, ei ole kuulunut. Ajattelee, että täytyy meillä jotakin olla, jota me palvotaan. Ne ovat rakentaneet kultaisen vasikan. Ja tämän kriisin yhteydessä, se on merkillistä, miten Jumala puhuu kriisin yhteydessä. Miten Jumala päättää ja käyttää kriisejä meidän elämässämme. Kriisin yhteydessä Mooses löytää aivan uudenlaisen ulottuvuuden. Ja hän pyytää 3 asiaa. 2. Mooseksen kirja, 33. luku. Jae 13, 15 ja 18. Mooses sanoo, jos todella tahdot osoittaa armosi, niin ilmoita minulle suunnitelmasi. Silloin minäkin tunnen sinut ja voin elää sinun mielesi mukaisesti. Onhan tämä kansa sinun oma kansasi. Jae 15. Mooses sanoi, älä vie meitä täältä pois, ellet itse kulje kanssamme. Juuri siitä, että sinä kuljet kanssamme, näkyy sinun armosi minua ja kansasi kohtaan ja meidän erikoisasemamme kaikkien kansojen joukossa maan päällä. Jae 3 ja jae 18. Silloin Mooses sanoi, anna siis minun nähdä kunniasi. Ja Jumalan vastaus luvussa 34, jakeessa 2. Nouse aamulla Siinain vuorelle ja jää vuoren huipulle odottamaan minua. Mooses tiivisti hänen ja hänen kansansa, jota hän johti, tarpeet 3 pyyntöön Jumalalta. Ilmoita suunnitelmasi, kulje meidän kanssamme ja näytä minulle kasvosi. Minä uskon Seinäjoen helluntai-seurakunnan suureen ja mahtavaan tulevaisuuteen.
Minä uskon siihen päivään, jolloin tämä halli ei enää riitä, kun te järjestätte tapahtumia. Minä uskon, että siunauksen sateet ovat vasta alkaneet ja parempaa on vielä tulossa. Suurempaa on vielä tulossa. Jumalan siunauksia on vielä jäljellä. Mutta jotta me pääsemme niihin käsiksi, jotta me pääsemme sisälle siihen, mitä Jumalalla on suunnitelmissa, niin siihen liittyy se vastaus, nouse aamulla Siinain vuorelle. Ja jää vuoren huipulle odottamaan minua. Nouse aamulla vuorelle. Nouse aamulla vuorelle. Kolme vaaraa, jotka saattaa estää meitä nousemasta vuorelle. Kolme syntiä, jotka saattaa estää meitä pääsemästä Herran pyhälle vuorelle. Kolme asiaa, jotka saattavat pitää meidät sillä paikalla, jossa me olemme. Emmekä me pääse kuulemaan Jumalan suunnitelmia. Emme pääse, että hän kulkisi meidän kanssamme, emmekä pääse näkemään hänen kasvojaan ja suunnitelmiensa täytäntöönpanoa. On kenties meidän helluntailaisten perisynnit. Jos haluatte jonkun otsikon tälle lyhyelle saarnalle laittaa, niin se voisi olla esimerkiksi, miten tuhoan tuppuraisen suunnitelmat. Tai kuinka pysymme paikoillamme. Miksi me emme nouse vuorelle? Ensimmäinen syy on mukavuuden halu ja kompromissit. Aamulla pitäisi mukaan nousta. Aamulla pitäisi nousta ja kiivetä vuorelle. Tiedätkö, edelleenkään ei siellä Jumalan kohtaamisen vuorelle ole olemassa liukuportaita eikä hissejä. Sinä täytyy edelleenkin kiivetä sille vuorelle. Ja meidän mukavuuden halumme saattaa pitää meidät sängyssä tai saattaa pitää meidät siellä vaakatasossa tai saattaa pitää siinä meidän ajatuksemme siinä, no kyllähän tässä on jo hienoa, onhan tämä jo mahtavaa mitä ollaan nähty. Ja se meidän mukavuuden halumme pitää meidät siinä takana ja sitten pikkuhiljaa me alamme tekemään kompromisseja. Ja nousee sellaisia kysymyksiä, että eiköhän me olla tehty jo tarpeeksi, eiköhän me olla tehty jo oma osuutemme, eiköhän minä ole jo uhrannut tarpeeksi, eiköhän minä ole nähnyt jo tarpeeksi, eiköhän minä ole tarpeeksi monessa rukouskokoussa ja sateissa ja aamussa ja illassa käynyt, eiköhän tässä ole ihan tarpeeksi yhdelle ihmiselle. Rohkaisen sinua, sisareni ja veljeni, nouse aamulla Siinain vuorelle. Ja jää vuoren huipulle odottamaan häntä. Toinen helmasynti meillä, ei ainoastaan helluntailaisilla, vaan se on meilläkin kristityillä ja kenties jopa suomalaisilla, on kateus ja siihen läheisesti liittyvä vahingon ilo. Eikö se ole mielenkiintoista? Se on niin helposti tulee se siinä, että siitä sai. Nyt ne näkee. Tai sitten me sanomme tällaisia sanontoja, että ei ole paljon herätystä meillä, mutta kiitos Herralle ei ole naapurissakaan. Ja sitten jossakin, jos tulee tapahtumaan, jos jossakin Jumala tekee jotakin, niin sitten me ollaan vähän niin kuin kateellisia sille asialle. Ja minä nyt varoitan teitä jo tässä vaiheessa kateuden synnistä. Koska jos Jumala suuressa armossaan alkaa tekemään jotakin Helsingissä.
niin haluan muistuttaa sinua siitä, että se ei ole pois siitä, mitä Jumala haluaa sinulle antaa. Meillä on jollakin tavalla sellainen kuvitelma Jumalasta, että Jumalalla on yksi ämpärillinen annettava. Ja jos se on antanut jo Helsinkiin, tai jos se on antanut jo jonnekin Torontoon, tai jos se on antanut jonnekin tonne Pensacolaan, tai Coca-Colaan, tai jonnekin muualle tahansa, tai Afrikkaan, Nigeria, jos se on antanut jonnekin jo sinne, niin ei sillä riitä enää meille. Tiedätkö, Jumalalla on määrättömät määrät. Ja jos Jumala on päättänyt antaa, niin se ei ole sinulta ollenkaan pois. Tiedätkö, teillä on kenties se suuri etuoikeus, että tällä hetkellä teillä on yksi suurimpia ja parhaimpia rohkaisijoita seurakunnan johtajana, mitä Suomessa on. Hän osaa rohkaista. Hän on sellainen, joka tulee aina ja sanoo, että kuule, toi oli valtava saarna, vaikka se on kuullut jo sen 15 kertaa. Tuo oli aivan valtava saarna, ja koska se osaa aina rohkaista oikeasti. Kuule, sinulla on sellaiset, ja se osaa aina sanoa jonkun rohkaisun sanan. Ja tiedätkö, teillä on aivan valtava tulevaisuus edessä, kun teillä on niin mahtava rohkaisija. Ja tiedätkö, tässä on koko lailla joukko rohkaisijoita teidän työntekijöinä. Joten minä haluaisin muistuttaa, että sen sijaan, että olisit kateellinen tai vahingoniloinen, jos jotain tapahtuu tai kömmähdyksiä tulee, niin muista sinä puolestasi rohkaista. Rohkaise työntekijöitäsi, rohkaise ja iloitse siitä, kun Jumala tekee heidän elämässään, tai naapurin elämässä, tai naapuriseurakunnan elämässä. Vaikka Jumala saattaisi heittää siunauksensa jopa Vaasaan saakka. Sehän olisi hirveetä. Muista iloita siitä, mitä Jumala tekee muualla. Älä jää kateuteen, äläkä vahingon iloon kiinni. Kolmas syy, miksi me joskus emme jaksa nousta sinne vuorelle, on ylpeys ja ennakkoluulo. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta meillä helluntalaisilla varsinkin on tällainen oikeassa olemisen tunne. Oikeassa olemisen tarve. Ja siitä syntyy se tunne, että me olemme oikeassa. Meillä on paras ja väkevin teologia. Meillä on suurinta ja mahtavinta mitä on, ja me tehdään kaikki paremmin. Ja se on tietenkin vähän vaikeaa väittää vastaan. kun se on vähän näin, eikö ole? Joku täällä esiintyvistä artisteista sanoi, että siitä erottaa helluntailaiset pastorit, että niillä on kaikista parhaimman näköiset vaimot. Mitenkäs siihen väität vastaan? Tottahan se on. Mutta sitten joskus meille tulee se tunne, että me olemme tällä oikea oppisuudellamme ja oikeassa olemisellamme. Me olemme jollakin tavalla ansainneet Jumalan siunaukset ja sitten me olemme ihan monttu auki. Kun sellaisiin yhteisöihin, jotka opettaa ihan täysin vääränlaista kasteoppia, niin Jumala päättääkin siunata niitä. Vuodattaa Pyhän Hengen heidän päälleen. Merkillistä. Jos minä olisin Jumala, kuuluisat viimeiset sanat. Jos minä olisin Jumala, minä kyllä tarkasti varjelisin kaikki hengelliset siunaukset ja armolahjat ja taloudelliset siunaukset ja viisaudet ja menestymisen pelkästään helluntaiseurakuntien sisään. Koska me ollaan oikeassa. Rakkaat sisaret ja veljet, varotaan, ettei ylpeys ja synti, joka niin helposti kietoo,
ota meiltä sitäkin siunausta, joka Jumala on varannut meille. Mooses olisi voinut sanoa, kun hän tuli alas vuorelta 10 laintaulun kanssa. Jumala oli kertonut, mitä Israelin kansa oli sillä aikaa tehnyt. Hän olisi voinut katsoa sitä kansakunnan menoa ja sanoa, että nonni, mitäs mä sanoin? Tällaista väkeä tää on. Minä olin oikeassa. Mutta jotakin oli tapahtunut niiden 40 vuoden aikana erämaassa Moosekselle. Jotakin oli tapahtunut sen muutaman kuukauden aikana, jolloin hän oli ehtinyt jo johtaa Israelin kansaa. Että oman henkensä uhalla hän menee ja seisoo Jumalan kasvojen edessä, sanoo, tämä on sinun kansasi. Nyt on sinun maineesi pelissä. Jumala, kulje meidän kanssamme. Jos minä saisin jotakin pyytää Jumalalta, se olisi se, että Jumala kulkisi Seinäjoen helluntai-seurakunnan kanssa. Että hän näyttäisi kasvonsa tälle seurakunnalle. Ja jotta tämä tapahtuisi, se vaatii sitä, että ei ainoastaan pastorit, ei ainoastaan vanhimmat tai hallitus, vaan koko seurakunta nousee aamulla Siinain vuorelle ja jää vuoren huipulle odottamaan häntä.